Seisoo räksää siellä. Mä ei kiinnosta, meni niin kauas ton. Oliko siellä lintu soille? Oliko lintu? Siitä se nappas. Kato, se oli soilen eka lintu. No niin, tuoppa soile tänne. Soile. Tuo tänne. Nyt saatiin videolle. Soile otti ekan linnu. Noi. Se oli soilen eka lintu. Tuli videolle. Silleen se käy. Mikä sulla on, soile? Onko sulla lintu? Onko sulla lintu? Voi. En olisi uskonut, että pystyn tuommoisenkin kuvaamaan. Aika hieno. Siinä soile lintu. Niitä sun tarvitsis pyytää. Nyt se on todistettu, että kyllä se linnun ottaa. Eläin on semmonen. Soile, onko sulla lintu? Onko? Katos keveliä. Nyt se saatiin videolle.
Semmonen pläjäys. Sitä tarkkaan vahtii, ei se karkuun pääsi. Semmonen, ei mitään. Tästä jatketaan harjoittelua. Se oli juhannus ja soile nappas. Juoksemalla linnun kiinni. Se on morjesta tällä kertaa.